Nyt on semmoinen superviikko tiedossa, että oksat pois. Käydään katsoa, että mistä on oikein kyse. Tervetuloa taas Tradescopin pariin. Täällä Jukka ja meikäläinen taas jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Se superviikko, mitä tuossa alkuun väläyttelen, niin kysehän on siis siitä, että tuloskaudella nyt isoimmat firmat Jenkeissä julkistaa tuloksiaan. Varmasti se omalta osaltaan vaikuttaa markkinasentimenttiin. Fediltä on jonkinnäköistä tiedotusta tulossa ja työllisyystilastot, ne tulee myös tällä viikolla. Eli tämän viikon päivät varmasti määrittää osakemarkkinan suuntaa nyt ainakin tuleville viikoille, että joko saadaan vahvistusta tälle nousulle tai sitten saadaankin mattojen veto jalkojen alta ja päästäänkin sitten kunnon pulkkamäkeen. Näin on. Markkina on jatkanut ylöspäin, eli nyt mietitään sitä tuloksien jälkeen, että oliko se oikein noustu vai väärin noustu. Se nähdään tuossa seuraavan viikon aikana. Markkina on tosiaan aika tasaisesti mennyt ylöspäin tässä viimeisen viikon aikana, ei suuria muutoksia, mutta mennään graafeille katsoa, miltä ne graafit näyttää. Ja SP500 päivägraafi tuttuun tapaan, ja viime viikolla kun puitiin tätä breakouttia tuosta sivuttaisliikkeestä, niin hyvin se on näyttänyt jatkua vielä, että toi 20 liukuva, niin se on ponnauttanut hinnan taas uusiin sfääreihin, ja nyt odotellaan sitten seuraavassa kerroksessa seuraavaa suuntaa. Et tämähän on aika lailla tavallaan siinä kanavassa, minkä silloin siinä oliko se Jarmo-jaksossa, kun Jarmo Freeman kävi pyörähtää täällä, niin kehittelit tämmöistä omaa skenaariota siitä, että miten markkina voisi liikkua nyt tämän vuoden aikana, niin ilmeisesti ollaan vielä aika lailla siinä kanavan sisällä, ja aletaanko me olla jopa siinä niin kuin ylälaidassa, että tulee tässä nyt semmoista pikku korjausliikettä nyt sitten alaspäin. Joo, se on mielenkiintoista nähdä, että ollaanko jo siinä korjauspisteessä vai jatketaanko vielä tämmöistä tasosta mennään ylöspäin. Aletaan varmaan olla aika lähellä niitä tasoja, mistä Jarmo ajatteli, että se korjausliike voisi alkaa niin ajallisesti kuin myös hinnan kautta. Eli toki kyllä niin kuin itsekin niin kuin vielä on niin kuin seuraavalla silmällä ja katson, että mitä nuo tulokset kertoo ja mitä toi etenkin työllisyysdata kertoo ja mitä Fedi sanoo. Eli Fedillekin tämä markkinanousu voi olla periaatteessa vähän liikaa ja he voi vähän toppuutella niin kuin odotuksia. Että älkää nyt vielä päästäkö niitä kaikkia härkiä sinne laitumelle. Mielenkiintoista nähdä, voi käydä kyllä niinkin päin, että jos Fedi niin kuin ei taas toppuuttele, niin markkina vaan saa signaalin siitä, että eiköhän tämä nousu ihan perusteltu, inflaatio tulee alas tonttiin niin kuin vauhdilla, koronlaskut lähestyy, ne on hyvinkin lähellä ehkä jo maaliskuussa. Eli jos samaan aikaan yritykset kertoisi vielä ihan hyvistä tuloksista ja hyvistä tulosnäkymistäkin, niin ei olisi mitään syytä, minkä takia markkina ei voisi jatkaa ylöspäin. Ja nyt kun ollaan siirtynyt tämmöiseen selkeäseen nousutrendiin, missä tämä 20 EMA on se, josta nämä ostajat aina löytyy, niin yleensä silloin tarvitaan jotain isompaakin katalyyttiä, että saataisiin isompaa korjausliikettä aikaan. Että kyllä se niin kuin jossain vaiheessa tulee, että tämähän alkaa olemaan niin kuin historiallisessakin mittapuussa tämä viimeisen 3 kuukauden nousu aivan niin kuin stratosfäärisen nopea, että ollaan menty se yli 20% käytännössä tuolta lokakuun pohjasta jo. Mutta se on ainakin selvää, että jossain vaiheessa vaaditaan jonkunlaista korjausliikettä tai vähintäänkin liikettä vaan sivuttaen tuossa, että tässä kulmakertoimessa toi nousu ei kuitenkaan pidempään voi enää jatkuu. Et varmaan tässä seuraavien kuukausien aikana tullaan tekemään jonkunlainen väliaikainen huippu, joka palvelee ainakin hetken aikaa siinä paikallisena huippuna ja saadaan jonkunlaista korjausliikettä. Markkinaahan on työntänyt ylöspäin nyt vuoden alusta aika vahvasti, isoimmat yhtiöt jälleen. Pienemmät on jonkun verran niin kuin seurannut siellä perässä ja moni yhtiö on lasketellut. Jos katsoo vaikka Russellin graafia, niin näkee, että tuolta vuoden alusta tämä indeksitasollakin on vielä useamman prosentin laskussa, toisin kuin SP500 ja Nasdaq, jotka on jatkanut noiden isoimpien yhtiöiden vetämänä ylöspäin. Eli se Nvidia, mitä taisin tuossa vuoden alussa nostaakin silloin, kun oltiin nähty just tämä breakoutti maanantaina ja tiistaina kuvailtiin, että tämä on varmaan yksi näistä vuoden vahvimmista yhtiöistä. Tässä on vaan niin vahva kysyntänäkymä, tulosnäkymä, tuloskasvunäkymä, joka työntää tätä osaketta tällä hetkellä ylöspäin, ja tämä on niin kuin se kaikista suurimman hypen kohteena oleva ryhmä tällä hetkellä tuolla markkinalla. Eli varmaan tulee olemaan yksi vuoden vahvimmista osakkeista, mutta tämäkin tulee näkemään varmaan isoja korjausliikkeitä jossain vaiheessa, siinä vaiheessa, kun se väliaikainen huippu löytyy. Ja sitten siellä niinku heikommalla puolella, mistä puhuttiin, että varmaan niinku jossain määrin jakaantuu kahtia myös tämä niinku isojen large capien osuus, niin taisin nimetä Apple ja Teslan heikoimmaksi tänä vuonna, ja ne on itse asiassa ne osakkeet, jotka ei ole tehnyt vielä uusia huippuja tänä vuonna, ja itse asiassa Tesla viime viikon heikon tuloksen jälkeen ja etenkin heikon guidancein jälkeen, niin laski entisestään, ja itse asiassa on laskenut jo 30% tuolta joulukuun viimeisen viikon huipuista. Eli nyt ollaan siinä tilanteessa, missä ihan kaikki nämä megacapit ei meekään vaan pelkästään ylöspäin.
Jos mennään vielä sinne SP500 puolelle, niin ei sulla sattuisi olla jotain statistiikkaa siitä, että kuinka kauan toi SP500 keskimäärin viihtyy poissa tuosta 200-selta. Eli jos nähtäisiin joku isokin korjausliike, niin toi 200 yleensä on sitten se, että mistä viimeistään sit saadaan se jonkinnäköinen pomppu ylöspäin, niin kuin tuossa loka-marraskuun aikaan käytiin siellä 200 alapuolella ja sen jälkeen saatu tämä viimeinen vahva nousu, niin luuleeko sä, että toi 200 voisi toimia magneetin lailla vai saataisiko mä se korjausliike jotenkin vähän maltillisemmin, että käytäisiin vaan tuossa 20 ja 50 välissä pyörähtää? No varmaankin se kanava, joka tuossa pari jaksoa sitten tuli piirreltyä, niin kertoo vastauksen siihen. Eli en usko siihen, että tullaan 200 asti. Että ne korjausliikkeet luulisin, mitä tässä tullaan näkemään seuraavan 3 tai 6 kuukauden sisällä, on niin kuin ainakin mun papereissa tällä hetkellä miedompia. Eli ne korjausliikkeet on varmaan yleensä ennemminkin semmoisia 2%, 3%, ehkä maksimissaan sinne kohti 5%. Eli silloin, jos katsotaan sitä täällä graafeilla ja tuolta nykytasolta nimenomaan, niin tultaisiin maksimissaan tänne missä käytiin tammikuun alussa. Ja toki se huippu, mikä tulee muodostumaan, niin luultavasti on korkeammalla, eli sitten se, niin kuin sitä mukaan ikään kuin nousee se niin kuin pohjataso siellä, mitä niin kuin korkeammalle tuo markkina tässä jatkaa ennen kuin se väliaikainen huippu sinne muodostuu. Eli luulisin, että se on aika tämmöistä tasasta ja junnaavaa, on niin kuin se mun tämänhetkinen näkemys, joka periaatteessa niin kuin tällä hetkellä ainakin vaikuttaa siltä, että toi markkina lähti vähän semmoiseen moodiin tästä vuoden alusta, mitä niin kuin aavistelinkin, että lähdetään seuraamaan näitä nousevia liukuvia keskiarvoja ja löydetään niitä ostajia sieltä. Eli vaaditaan sitä selkeämpää katalyyttiä sille laskulle, että se olisi niin kuin lähteäkseen ja voimistuakseen sitten vahvemmaksi. No sitten Bitcoin. Se korjausliike, mikä nyt nähtiin, niin se ei ainakaan toistaiseksi kantanut ton alemmas. Että se tuolla 38,5 tonnissa käväs, saatiin tuommoinen ostopaineesta kertova kynttilä ja sen jälkeen se pomppasikin aika näppärästi takaisin tänne liukuvien keskiarvojen päälle ja teknisestihän tämä näyttää taas ihan mukavalta. Joo, tosiaankin ton tyyppinen korjausliike oli niin kuin papereissa, että toi 20% tullaan sieltä huipusta siinä vaiheessa, kun se huippu tulee ja se ajoittukin hyvin siihen sen Bitcoin ETF:n julkistamisen jälkeen ja itse tosiaankin nappasin tuossa 40 alta, 40 000 dollarin alta bitcoinia tuonne salkkuun. Tämä on yksi tradeista, mitkä nyt on onnistunut tuossa ikään kuin jonkunlaisessa korjauksen ja pohjan onginnassa, että tuolta salkusta niin kuin myöhemmin näytetään tuossa salkkuotsauksen puolella, niin moni niistä osakkeista, mitä koitin poimia salkkuun, niin on jatkanut taas alaspäin, että tässä on niin kuin bitcoinissa yksi onnistuminen, mutta se ei hirveästi tuon niin koko salkun kannalta auta, että samoissa tasoissa ollaan kuin viikko sittenkin. Että näin jälkiviisena voi sanoa, että olisi kannattanut ostaa ennemminkin vaan niitä osakkeita, jotka on menossa ylöspäin ja nousutrendissä, koska ne on tosiaankin jatkanut sitten taas matkaansa ylöspäin indeksien vetämänä, tai ne on vetänyt indeksejä myös ylöspäin. No vaikka ne indeksit jaksaakin puksuttaa eteenpäin ja ylöspäin, niin pinnan alla nämä firmat niin ei ole ihan niin hyvin performoinut. Niin tämä graafi tässä näin niin hyvin havainnollistaa sen, että jokainen tämmöinen sininen palkki tässä edustaa yhtä SP500-yhtiötä, ja nämä yhtiöt on järjestetty tähän koon mukaan, ja sitten taas tämä punainen graafi tässä niin taas sitten laskee 20 edellisen firman keskiarvoa. Eli sitten kun mennään tässä eteenpäin, niin huomataan, että mitä pienempiin firmoihin mennään, niin sitä kehnommin on mennyt. Et ehkä tässä herää semmoinen huoli, että kuinka pitkään nämä isot firmat oikeasti voi kannatella indeksejä sen verran ylhäällä, mitä ne tällä hetkellä on. No tuossa on oikeastaan semmoinenkin näkökulma, että aina se, niin kun se tarkasteluperiodi kans niin kun hieman saattaa vääristää sitä, että jos miettii sitä marras-joulukuuta, niin pienimmät yhtiöt nousi prosentuaalisesti silloin paljon enemmän vielä kuin ne isommat. Et siinä mielessä, kun se rajanveto vedetään taas tuohon vuodenvaihteeseen, niin sen jälkeen pienet yhtiöt on pärjännyt selkeästi heikommin, mutta taas jos miettii sitä 3 kuukauden performanssia vaikka, niin nämä saattaisikin olla aika tasoissa. Että aina just se, että mitä periodi tarkastellaan, niin hieman muuttaa sitä tulosta. Mutta se on totta, että tosiaan vuoden alusta pienemmät yhtiöt on ollut selkeästi heikompia ja isot on vetänyt indeksejä taas ylöspäin. Ja tässä on periaatteessa toisella graafilla ihan sama grafiikka, mutta ehkä vielä vähän selkeämmin. Eli tässä näkyy tosiaankin, että kuinka moni näistä yhtiöistä ositettuna tämmöisiin 50 yhtiön palkkeihin on noussut tuolta vuoden alusta. Ja tosiaan noin isoimmat 50-78% niistä on noussut ja sitten taas tuolla pienimmässä 50 yhtiön nipussa niin vaan 24% niistä on ollut nousussa vuoden alusta. Mutta kyllähän me haluttaisiin nähdä, että nuo yhtiöt laajemmallakin rintamalla jatkaa sitä nousua nyt. Ja jos pitäydytään vielä tuossa 3 kuukaudessa, niin voidaan katsoa tämmöistä ihan mielenkiintoista tilastoa. Eli jos palataan tuonne SP500 kokonaisperformanssiin, ja silloin kun noustaan noinkin paljon kuin noin 20%,
3 kuukauden aikana. On muuten tosi harvinaisia kertoja, kun näin paljon on noustu 3 kuukaudessa. Ja tuohon on tosiaankin merkattu nuo signaalipäivät, eli silloin kun nämä nousut on tapahtunut ja aika maagisesti ne tapahtuu yleensä vaan tuolla hyvinkin pohjilla karhumarkkinoiden päättyessä tai isompien korjausliikkeiden jälkeen. Ja sitten se, mikä meitä kiinnostaa tietysti on se, että mitä osakemarkkina tekee sen jälkeen. Eli jos katsoo taas 12 kuukauden tuottoja tästä pisteestä tai noista signaalipäivistä eteenpäin, niin keskimääräinen tuotto 34% ja havainnoista 16 kertaa 17 kertaa on laatu korkeammalla. Eli ihan järkyttävän kovat statsit. Mutta sitten jos vielä katsoo noita lyhyempiäkin periodeja, 1 kuukautta, 3 kuukautta, niin tuo keskimääräinen tuotto on 8% 20% myös seuraavien kuukausien aikana, silloin kun nähdään näin poikkeuksellisen vahvaa nousua tuolla markkinalla. Eli näiden tilastojen perusteella tässä pitää alkaa varautumaan semmoiseenkin skenaarioon, että nähdään semmoinen oikein kunnon melt up, mistä puhutaan. Eli tosiaankin saadaan niinku tukea vähän niinku joka suunnasta ja markkina on niin vahva, että se vaan niinku ruokkii sitä omaa vahvuuttaan siinä. Eli trendi on sun frendi. Trendi on frendi yleensä markkinoilla ja siinä kannattaa olla enemmän mukana, kuin koittaa arvailla, että milloin se kääntyy. Ja seuraavaksi katsotaan myös sitten, että voiko se Fedikin olla sun frendi, eli silloin kun lähdetään leikkaamaan korkoja. Ja tässä oli myös mielenkiintoinen data siitä, että silloin kun korkoja leikataan, kun markkina on huipussaan, niin mitä on tapahtunut sen jälkeen? Koska paljon on nähnyt puhetta siitä, että silloin kun korkoja leikataan, niin markkinoille käy aina huonosti. Mutta yleensä korkoja leikataan silloin, jos talous näyttää heikolta, yrityksen tulokset on kääntymässä laskuun ja osakemarkkinoilla yleensä ennakoi sitä ja lähtee laskemaan jo ennen sitä. Ja niillä kerroilla, kun korkoja leikataan silloin, kun voidaan, eli nyt niin kuin näyttää, että tällä kertaa käy, niin itse asiassa se korkojen leikkaaminen ei ole ollut lainkaan huono asia markkinoiden kannalta. Tässä on kaikki ne kerrat, kun korkoja on leikattu niin, että markkina on ollut sen 2% päässä siitä huipusta, eli hyvinkin lähellä sitä huippua. Ja niin kuin nähdään, tässä on 20 havaintoa, 20 kerroista vuoden jälkeen markkina on ollut korkeammalla. Kertaakaan ei olla laskettu 12 kuukauden periodilla siitä eteenpäin. Keskimääräinen tuotto on tosin aika tommonen niin kuin, ei mitenkään äärimmäisen korkea, eli 14% mediaani alle 10. Et itsessään se korkojen lasku, silloin etenkin kun markkinat on siellä lähellä niitä huippuja, niin ei näytä historiassa olleen mitenkään huono asia markkinalle. Lyhyellä aikavälillähän nuo tuotot ei ole ihan niin kovia kuin mitä sitten tuo 12 kuukauden tuotto, mutta ehkä siinäkin varmaan taustalla se, että sitten kun markkinatilanne muuttuu, siellä Excelin-veijarit joutuu pistää sitten Excelit uuteen jiiriin ja katsoa, että miltä se markkina tällä hetkellä uusilla kiikareilla näyttää. Kyllä, ja nyt pitää katsoa, että milloin meidän se ensimmäinen koronlasku tuleekaan. Eli käytännössä tuleeko se maaliskuussa vai toukokuussa, kun taitaa olla seuraava kokous. Eli siinä vaiheessa ikään kuin saataisiin nyt tällä kertaa se signaali, ja silloin meidän pitäisi myös olla siellä 2% päässä siitä viimeisimmästä huipusta, jotta päästäisiin näihin tilastoihin mukaan. Mutta sitten vielä kausivaihtelusta tämmöinen statistiikka. Eli jos välivaalivuosi, eli tässä tapauksessa vuosi 2022, jos se on punainen eli tappiollinen, niin mitä silloin tapahtuu pressavaalivuotena? Eli tämän statistiikan mukaan tämän presidentin vaalivuodenkin pitäisi olla suhteellisen vihreä. Joo, tämä on ihan mielenkiintoinen tämä 4 vuoden sykli ja itsekin niin kun tutkinut näitä tilastoja tämän suhteen pikkasen enemmän tässä viimeisten vuosien aikana, koska tämä on niin kuin tuntuu toistuvan aika usein tuolla markkinoilla. Ja tälläkin kertaa se välivaalivuosi oli se kaikista heikoin vuosi, niin kuin se on tavannut olemaan. Eli tosiaan se on se kakkosvuosi siinä 4 vuoden syklissä, ja niin kuin nähdään, niin tässä vuodesta 1960 lähtien 9 kappaletta näitä punaisia vuosia. Jos katsoo, että kuinka paljon meillä on ollut itse vuodesta 1960 lähtien niitä laskuvuosia ylipäätänsä, niitä on 17 kappaletta. 9 niistä on tapahtunut aina siinä 4 vuoden syklin toisena vuotena, mikä on itsessään jo tilastollisesti aika merkittävä määrä, että nimenomaan just siinä toisen vuoden aikana niin usein niitä on tapahtunut. Mikä on myös mielenkiintoista huomata, että silloin tosiaankin, kun saadaan se laskuvuosi silloin tokana vuonna, niin joka kerta se 3. vuosi on ollut supervahva, kaikki on vihreitä ja keskimääräiset tuotot on tuommoista 25% suurin piirtein. Mikä on myös huomattavaa, niin myös se vaalivuosi, eli se vuosi, missä tällä hetkellä ollaan, nekin on kaikki vihreitä silloin, kun ollaan saatu se miinusmerkkinen kakkosvuosi. Silloin nämä tuotot ei ole ihan niin korkeita kuin tuon edellisen vuoden aikana, mutta siltikin jokainen havainto on plussan puolella. Jos tästä nyt vetäisi mutkat suoriksi, katsoisi ihan suoraan taulukosta vaan, että okei, että silloin kun ollaan saatu noin 24,5% pre-election yearinä tuottoa, niin sitten se election year tulisi sitten olemaan noin 13%, niin eikö se nyt aika lailla tällekin vuodelle ole sitten niin kuin tämän ennusteen mukaan lupailtu semmoista noin 13% tuottoa?
No muistatko, mikä meillä lukee pistelukuna tuolla Masterslidella tämän vuoden tavoitelukuna, 5300 pistettä? Onko se just 13? Se on 13% tälle vuodelle. Okei. Onko se laskenut sen tästä? Se on sattumaa, mutta kyllä. Okei. Sitten se tuloskausi ja isot firmat, ne Jenkeissä nyt alkaa raportoimaan, kertomaan näkymiä tälle vuodelle, niin millaisella fiiliksellä markkina on lähdössä? Ilmeisesti ainakin isot firmat, kun on vähän noussut nyt tässä viime aikoina, niin käykö tässä taas se klassinen, että kun noustaan, odotukset on vähän liian korkealla, niin sitten oikein mikään tulos ei sitten riitä markkinoilla? No ainakin pitää lunastaa ne nousseet odotukset ja yleensä se nouseva kurssikehitys kertoo siitä, että kyllä se niin kuin ladataan koko ajan lisää odotuksia. Eli ne pitää pystyä lunastamaan. Nyt kun vuosi vaihtuu, niin tämä on ehkä tärkein niin näistä tuloskausit siinä mielessä, että nyt kerrotaan ensimmäistä kertaa oikeastaan, että minkälaisia näkymiä tälle vuodelle on. Eli ne voi olla niin kuin selkeästikin sitten eri linjassa kuin mitä markkina odottaa. Yleensähän markkina kuitenkin on suhteellisen niin kuin varovainen odotuksissaan, jolloin niitä on ehkä hieman helpompi sitten ylittää. Ja etenkin nyt, kun on ollut erilaista pessimismiä kuitenkin vallalla tässä viimeisen vuoden aikana, niin ehkä ei vielä uskalleta odottaa, että oltaisiin semmoisessa täydessä noususyklissä tuolla vielä menossa, mutta ainakin noiden isojen firmojen kurssikehitys kertoo siitä, että ollaan menossa jo, että toivottavasti myös ne lunastaa nämä nousseet odotukset. Eli tosiaan tiistaina, tai keskiviikkona, kun tämä jakso tulee, niin ollaan kuultu jo Microsoftin, AMDn ja Googlen eli Alphabetin tulokset. Ne on varmasti isoja, jotka liikuttaa markkinaa, mutta ehkä vielä isompaa sitten tuolla torstaina luvassa, eli Apple, Amazon, Meta, kaikki markkinan sulkeutumisen jälkeen torstaina. Vissiin tämä viikko on nyt se oikea kunnon the-viikko tuolla Jenkkilässä. Et ensi viikolla niin jotain pikkupuljuja vielä, mutta ilmeisesti alkaa tuloskausi olla suhteellisen paketissa tämän jälkeen. Joo, paljon firmoja tulee vielä tämänkin viikon jälkeen, mutta jos markkina-arvolla taas mitataan niitä tulosjulkistajia, niin sen jälkeen niin kuin lähes kaikki on raportoineet, eli varmaan 70% markkina-arvolla mitattuna on tullut. Et paljon tulee vielä sen jälkeen, mutta ne ei varmaan markkinaa sitten taas liikuta enää yhtään samalla tavalla kuin nämä nyt jo nähdyt tulokset. Suomessa tuloskausi on kanssa käynnissä, isoja firmoja on raportoinut jo koneet ja muut, tällä viikolla saadaan Wärtsilää, Keskoa ja muita suuria, ja Suomessa tuloskausi jatkuu ehkä vielä ensi viikolla ja ehkä vielä sitä seuraavallakin viikolla on jotain mielenkiintoisia nimiä, mutta niin nopeasti se tuli ja nyt aletaankin olemaan siellä päätepysäkillä. Seuraava annos ruokalistalla on nyt sitten inflaatio, mutta eikö me just viime viikolla katsottu inflaatiota ja siellä nämä CPI-luvut oli aika lailla siinä, mitä odotettiinkin, oliko ne vähän korkeammalla, mitä markkina oli odottanut, mutta nyt sä oot tänne kaivannut jonkun tämmöisen PCE-inflaation, niin miten tämä nyt niinku eroaa siitä CPIstä, mitä ollaan katsottu, ja muutenkin mediassa ehkä rummutetaan enemmän sitä lukua? Joo, tässä on tosiaankin 2 lukua, jotka kuvaa sitä kuluttajainflaatiota. Se CPI on se, mistä enemmän puhutaan, mutta itse asiassa tämä PCE on ehkä se, mitä Fed on puhunut, että tämä on ehkä kuitenkin se heidän lempimittari siihen inflaatioon. Siitä ei niin paljon puhuta, mutta kuitenkin saatiin sitä uutta dataa, niin ajattelin nostaa, koska tämä on ihan mielenkiintoista. Ja se vuositason inflaatio täällä laski nyt ensimmäistä kertaa alle 3%, se oli 2,9%, mutta se mikä on paljon mielenkiintoisempaa vielä se, että mitä tapahtuu tuossa niin kuin lyhyemmillä periodeilla. Eli jos katsotaan viimeisen 6 kuukauden inflaatiota ja niin kuin muutetaan se vuositason inflaatioksi, niin se kertoo jo tarinaa siitä, että ollaan alle sen Fedin tavoitteen, eli 1,9% annualisoitu tahti on ollut tuo viimeiset 6 kuukautta. Ja viimeiset 3 kuukautta ollaan enää 1,5% annualisoidussa tahdissa, eli käytännössä vaikka se inflaatio on ollut kovempaa, kun katsotaan 12 kuukautta taaksepäin, niin kuitenkin tässä niin 6 ja 3 kuukauden aikana ollaan nähty sen selkeästi hidastuneen. Eli nämä on niitä numeroita, mitä Fedikin varmasti katsoo todetakseen ja saadakseen varmuuden siitä, että nyt ollaan selkeästi nähty viime aikoina sitä hidastuvaa inflaatiota, jolloin se koronlaskut todellakin voidaan tehdä nyt ja niin kuin lyhyemmälläkin aikavälillä. Ja mä otin tuohon kaveriksi vielä tuohon oikean puolelle tuon PCI-inflaation, josta on myös putsattu ne asumiskustannukset pois, koska se edelleenkin silläkin puolella hieman nostaa sitä lukua. Et jos katsotaan taas sitä lukua, niin se on sielläkin niin kuin selkeästi matalammalla, eli toi 3 kuukauden muutos on noin 1% tasolla annualisoituna. Eli ne asumiskustannukset nostaa hieman tätäkin lukua, ja ottaen huomioon sen vaikutuksen, niin se inflaatio on ollut jo pitkään nyt alle sen Fedin tavoitteen käytännössä. Eli tämä vapauttaa Fedin käsiä selkeästi toimia tuon ohjauskoron suhteen. Se ainoa ongelma, mikä nyt tällä hetkellä niin kuin näkyy ja mistä nyt on ollut jo paljon puhetta, on tosiaankin se, mitä tapahtuu tuolla Punaisella merellä. Eli tosiaankin toi konttirahtien hinta on jatkanut edelleenkin nousua, ja tämä on niin kuin se yksi niin kuin ongelma tämän inflaation suhteen tällä hetkellä. Eli jos ajatellaan ylipäätään inflaatiota,
niin tämä tilanne tai konttirahtien hintan nousua johtuu ainoastaan pelkästään tuosta geopoliittisesta tilanteesta ja siitä mitä tuolla Punaisella merellä on tapahtunut. Se ei niin kuin liity mitenkään tähän niin kuin peruutuspelissä olevaan inflaatio-ongelmaan. Siellä ei ole kytenyt mitään ongelmia, jotka niin kuin on lähtenyt uudestaan nousemaan, vaan nimenomaan tämä uusi geopoliittinen tilanne on aiheuttanut ton tietyn ongelman ja nimenomaan se osuu tuonne rahtikustannukseen, jotka tietysti niillä on niin kuin laajempia vaikutuksia koko talouteen erilaisten toimitusketjujen kautta. Eli tämä on nyt niin kuin yksi ongelma, joka voi kyllä niin kuin alkaa näkymään tuolla inflaatioluvuissa ainakin jonkun verran tässä lyhyellä tähtäimellä. Kysymys on se, että miten pitkäaikainen tuo tilanne tuolla on. Ja toinen tärkeä kysymys on se, että jatkaako nuo konttirahtien hinnat nyt entisestään nousua vai tasaantuuko ne jollekin tasolle tämän alkusokin jälkeen. Ja vielä ehkä tässä on tärkeää huomata se, että tämä on yksi tekijä, joka osittain nostaa noita hintoja. Et silloin kun meillä oli tuo oikea inflaatio-ongelma 20, 21, 22, niin silloin se oli todella laaja-alaista ja kaikkien hinnat nousi globaalisti. Oli se sitten palveluita tai tuotteita tai ihan mitä vaan, niin kaikissa hinnat nousi. Nyt meillä on niin kuin yksi osio, missä me nähdään niin kuin sitä hintojen nousua. Et se kyllä vaikuttaa ja tämä voi hieman myös psykologisesti vaikuttaa siihen, kun yritykset näkee taas hintojen tietyissä asioissa lähtevän nousuun, että mitä ylipäätänsä tehdään niin kuin hintojen suhteen. Mutta tämä on selkeästi huonoa kehitystä, mitä me ei haluttaisi tällä hetkellä nähdä, koska me haluttaisiin nähdä, että kaikki inflaatiopurskahdukset jäisi tonne peruutuspeiliin, eikä enää uusia ongelmia alkaa syntymään, jotka saattaisi sitten lähteä kiihdyttämään sitä inflaatiota uudelleen. Inflaatiokeskustelussa näkee edelleen vielä sitä, että palkkainflaatio olisi nyt vielä koholla, mikä sitten tarkoittaa taas sitä, että sen takia me ei vielä olla päästy eroon inflaatiosta, mutta onko se kumminkaan näin? No mun mielestä se ei ole näin, että silloin kun toi inflaatio-ongelma alkoi, niin silloin puhuttiin siitä, että ne palkat tulee jossain vaiheessa siellä niin kuin perässä kyllä, ja niin kuin tästä graafista näkyy hyvin, missä on tosiaankin toi inflaatio tuolla tummemmalla, sinisellä, vaaleammalla, paksummalla näkyy noi palkat, ja nimenomaan palkkoja on siirretty tässä nyt vuodella taaksepäin, niin nähdään, että minkälainen se korrelaatio on tuossa. Eli käytännössä niin kuin näkee, niin palkat seuraa inflaatiota, ja tälläkin kertaa, kun tuo inflaatio-ongelma alkoi, niin palkat ei ollut korkealla. Palkat ei ollut se syy, minkä takia se inflaatio-ongelma syntyi, vaan palkat on vaan seurannut sitä inflaatiokehitystä. Ja koska palkat seuraa noin vuodella sitä inflaatiokehitystä, niin se tarkoittaa sitä, että ne palkat tulee kohtavasta alaspäin. Eli siinä tulee vähän tämä sama efekti, että vähän niin kuin noissa vuokrissakin, niin niitä korotetaan yleensä aina vain kerran vuodessa, palkkoja korotetaan kerran vuodessa, niin siinä tulee se tietty lagi-efekti. Niin sen takia on täysin luonnollista, että ne itse asiassa seuraakin nimenomaan sitä inflaatiota, koska totta kai ihmiset on vaatinut enemmän palkkaa sen takia, että hinnat on nousseet ja siinä vaiheessa, kun niitä inflaatiopaineita ei enää ole, niin sitä palkkaakaan ei tarvitse vaatia sitten seuraavissa vuoden päästä olevissa palkkaneuvotteluissa enää samalla tavalla kuin aikaisemmin. Eli tämä ei ole se syy missään nimessä inflaatio mun mielestä, vaan tämä on ennemminkin aivan selkeästi seuraus, niin kuin tämä datakin kertoo tässä. Mutta se hyvä puoli, mikä tällä hetkellä niin kuin talouden näkökulmasta tässä on se, että kun palkat on edelleenkin, tai palkkakoja on nyt nostettu aika paljon, ja niitä on nostettu nyt enemmän kuin inflaatio, niin sehän tarkoittaa käytännössä taas sitä, että se ihmisten ostovoima ja ne reaalipalkat nousee nyt kovaa tahtia. Eli yleensä kun palkat nousee pikkasen sitä inflaatiota kovemmin, niin tällä hetkellä itse se ero on niin kuin hyvinkin huomattava. Eli niin kuin tästä nähdään, niin tällä hetkellä, jos katsoo vaikka lyhyempää periodia, niin palkat nousee jopa 4% kovempaa tahtia kuin inflaatio on, mikä taas lisää sitä kuluttajien ostovoimaa. Ja tämä on niin kuin yksi niistä tekijöistä, jotka nyt tässä niin kuin taloussyklissä, missä me ollaan nähty korkeata inflaatiota ja sen jälkeen seurannutta korkeata palkkainflaatiota. Ja nyt kun inflaatio on hidastunut, niin me voidaan nähdä, että tästä tulee niin kuin selkeästi tätä taloutta tukeva tekijä, kun reaalipalkat kasvaa tällä hetkellä niin paljon inflaatiota kovempaa tahtia, eli ostovoima paranee kuluttajilla globaalisti. No kaikesta tämänpäiväisestä keskustelusta päätellen, niin Jenkeissähän menee ihan hyvin, ja noin viikko sitten me saatiin myös PKT-luvut Jenkeistä, ja Jenkkitalous porskuttaa edelleen ihan mukavasti eteenpäin. Kyllä, 3,3% toi annuaalisesti luku, mikä saatiin neloskvartaalilta. Odotuksissa oli vain 2,0, eli odotukset ylitettiin taas reilusti, eli talous kasvaakin vielä kovempaa, mitä ekonomistit odotti. Ja nyt voidaan katsoa jotain ensimmäistä kvartaalia tältä vuodelta, eli toi Atlanta Fedi ennustaa bruttokansantuotetta, ja nähdään, että siellä on itse asiassa toi ensimmäinen ennuste, niin lähes 3% on toi kvartaalin alun ensimmäinen ennuste, eli tosiaankin samaa kovaa tahtia näyttäisi jatkuvan toi bruttokansantuote
bruttokansantuotteen kasvu tuolla Jenkeissä. Eli hyvä huomata, että tuossa bruttokansantuotteessa aina kun siitä puhutaan, niin puhutaan aina reaalista luvuista, eli käytännössä talouskasvu tai nimellinen talouskasvu tarkoittaa sitä, että se on se bruttokansantuote plus inflaatio siihen päälle. Et jos miettii sitä kautta, että mitä se tarkoittaa vaikka yrityksien liikevaihtojen kannalta, joita tarkastellaan sitä nimellisinä lukuina. Mutta jenkkikuluttaja voi hyvin, se näkyy näistä reaalipalkoista, se näkyy talousdatasta ja yksi mielenkiintoinen huomio, mikä tuli vastaan tuossa, kun ollaan puhuttu siitä demografisesta muutoksesta, eli siitä, että meillä on noin babyboomerit, se vanhempi ikäluokka, joka alkaa eläköitymään. Ja se on semmoinen ikäluokka, jolla on enemmän varallisuutta kuin millään eläköityneellä ikäluokalla koskaan aikaisemmin. Ja tässä on ihan mielenkiintoista dataa myös siitä, että miten tämä kulutuskysyntä eri ikäluokkiin jaettuna on kehittynyt tässä vaikka viimeisen 10 vuoden aikana. Niin tässä oikeastaan nähdään sitä kehitystä. Eli se varakas vanhempi ikäluokka on haukannut yhä isomman osuuden tuosta jenkkien kokonaiskulutuksesta. Eli tämäkin oikeastaan tukee sitä narratiivia siitä, että tämä uusi ja kaikista suurin ikäluokka, mikä nyt on tulossa siihen parhaaseen niin tienaamis- kuin rahankäyttöikään, eli milleniaalit, ja sitten tämä kaikista suurin ikäluokka, mikä koskaan on eläköitynyt ja kaikista varakkain sellainen, myös on kasvattanut sitä omaa kulutustaan. Eli tämä ei ole mikään lyhyen aikavälin havainto ja vaikuta niin kuin pariin kvartaaliin tässä, vaan tämä on nimenomaan se pidemmän aikavälin trendi, mikä niin kuin, jos miettii seuraavaa 10 vuotta, että miten toi jenkkikuluttaja ylipäätänsä voi, niin näyttää siltä, että tuo niin kuin demografinen trendi tukee sitä erittäin vahvasti tällä hetkellä ja vuosiksi tästä eteenpäin vielä. Nyt jos joku eksy just tänne kohti tätä videota, missä on pelkästään tämä tiivistyslaidi, niin onneksi olkoon. Tässä on Jukan markkinanäkemys tiivistettynä yhteen napakkaan slaidin. Ja kuten alussa mainittiinkin, niin Fedin korkopäätöstä tiedossa USA:n työllisyysraporttia, eli ne varmasti tulee omalta osaltaan heiluttaa markkinaa, mutta nyt Pinkillä on tehty joitain uusia muutoksia tänne osakemarkkinanäkemykseen. Haluatko Jukka käydä nopsaa läpi, että mistä on oikein kyse? Noin bulletit tuossa osakemarkkinanäkemyksen puolella säilyi melkein muuttumattomana tuolta viime vuoden ekalta puoliskolta lähtien, ja niissä periaatteessa puhuttiin siitä, että minkä takia todennäköisesti tilastollisesti tullaan tekemään se uusi huippu, ja nyt kun se ollaan tehty, niin pakko muuttaa niitä johonkin suuntaan. Eli tosiaankin, jos katsoo jälleen noita tilastoja, niin yleensä siinä vaiheessa, kun tämä härkämarkkina, nousumarkkina on alkanut, nyt sitä on kestänyt vasta vuoden verran, niin yleensä ne kestää kuitenkin yli 3 vuotta. Eli olisi erittäin harvinaista, jos härkämarkkina päättyisi tähän pisteeseen vasta sen jälkeen, kun vuosi ollaan noustu. Ja nimenomaan sen jälkeen, kun ollaan vielä tehty se uusi ATH sen karhumarkkinan jälkeen ja noustaan siihen uuteen huippuun, niin tuotot on keskimäärin parempia. Ja niin kuin tässäkin jaksossa käytiin paljon erilaisia tilastoja, niin itse asiassa niin kuin kaikki tuntuu tilastollisesti näyttävän erittäin lupaavalta tällä hetkellä. Ja niin kuin on vaikea nähdä niitä skenaarioita tilastojen kannalta, että nähtäisiin niin kuin mitenkään isompaa laskua seuraavan 12 kuukauden aikana. Ja jos niitä niin kuin negatiivisempia tilastoja olisi, niin mä näyttäisin niitä, mutta kun niitä ei ole, vaan kaikki kertoo niin kuin historiassa niin kuin siitä, että kun ollaan tämän tyyppisessä tilanteessa, missä tällä hetkellä ollaan, niin yleensä hyviä asioita tapahtuu osakemarkkinoilla. Salkut. Mitäs niihin kuuluu nyt taas viikon jälkeen? Sulla Jukka, niin edelleen kynnetään vähän matalemmalla kuin indeksi, mutta vähän oot saanut korjattua tuota dippiä, minkä oot tuonne omaan salkkuun hankkinut. Et viimeksi taisi olla jo -6 alkava toi YTD ja nyt kumminkin enää noin -5,5%. Et ootko tehnyt jotain koviakin veivejä vai mistä moin? Joo, kuten tuossa mainitsin aikaisemmin, niin ne osakepoiminnat, mitä salkkuun tuli tehtyä, niin ne on jatkanut kyllä alaspäin, eli niissä pienemmissä ja keskisuurissa yhtiöissä on näkynyt niin kuin selkeätä heikkoutta, ja etenkin tuommoinen cleantech-sektori, energiayhtiöt, aurinkoenergiayhtiöt on mennyt alaspäin edelleenkin. Eli huonoja pikkejä ollut ne, eli ainoa hyvä on tosiaankin tuo Bitcoin, joka kääntyi hyvin tuolta $40,000 alta. Ja ne, mitä tuolta salkusta tuli just myytyä pois eilen maanantaina, niin pari kiinalaista firmaa, eli BYD, autonvalmistaja, akkuvalmistaja. Se vaan jatko laskua, että Kiinassa me nähtiin itse viime viikolla aika vahva käännös. Siellä Babat ja Baidut ja muut nousi aika vahvasti, eikä sen jälkeen sitä laskua ole menettäneet, mutta jotkut näistä yhtiöistä kääntyi sen nopean pompun jälkeen sitten jopa uusiin pohjiinkin, niin kuin toi BYD tai sitten toi Jinko Solar, mikä oli toinen noista yhtiöistä, mitä mulla oli salkussa. Eli kun ne ei vaan tunnu kääntyvän, niin heitin ne toistaiseksi mäkeen, että turha niiden kyydissä istua, kun niissä nyt laskutrendi näköjään kuitenkin jatkuu. Nyt ehkä salkkuun
olisi hyvä löytää niitä yhtiöitä, jotka on tuossa vahvassa nousutrendissä, koska ne on sitä omaa nousutrendiä jatkaneet ja ne on aika pitkälti jenkkilappuja ja jenkkiteknologiaan liittyviä lappuja, eli sieltä varmaan niin kuin seuraavasta korjausliikkeestä niitä sitten kyytiin. Ja sitten sun salkkuu sielläkin aika tasasta ollut viime viikosta, eli suunta on ollut toinen, mutta tasaisesti ylöspäin. Joo, tämä itse asiassa vähän itseäkin yllätti, että Uranissahan me ollaan nähty niin kuin laajemmalla rintamalla vähän laskua, eli kun saatiin koko sektorille jotain semmoisesta niin kuin 10 pinnan nousua, niin sen jälkeen sitten ollaan pakiteltukin takaisin oikeastaan niille tasoille, mistä lähdettiin ennen pomppua, mutta nyt siellä on ainakin ETF-tasolla tämä URNM-tikkerillä ainakin, niin joka tämmöistä niin kuin isompaa koria edustaa uraanilapuissa, niin siinä tulee ihan mielenkiintoinen paikka tuolla päivägraafeilla, että siellä on just liukuville keskiarvolle saatu tämmöinen ostopaineesta kertova kynttilä, että vaikka se hinta yrittikin laskea sinne alapuolelle, niin saatiinkin sitten toi häntä kertomaan sitä ostopaineesta. Ja ainakin itse odotan vesikielellä, että mitä seuraavat päivät tuo tullessa. Mä oon niin sanotusti aika balls deep jo tuolla uraanipuolella ja olisi ehkä kiva vähän hajauttaa johonkin toiseen aika villiin lappuun. Ja mä oon miettinyt tuota kryptopuolta, niin olisiko katsojilla esimerkiksi jotain hyviä kryptolappuja? Sanotaan, että ei nyt ehkä ihan sitä niin kuin mainstreamimpää, että Coinbasea, vaan että jotain tämmöisiä vaikka kryptolouhijoita tai muuten vaan firmoja, jotka puljaa tässä kryptoskenessä, niin mielellään lähtisin itsekin tutkia ja katsoa, että jos sieltä löytyisi vähän jotain lisättävää omaa salkkuun. Mä haluaisin kuulla semmoisia firmoja, jotka siinä skenessä tekee jo voittoa. Et yleensä ne tappio tekevät firmat, etenkin kun tuo tuntuu olevan jo ihan hyvät kulta-ajat tuolla kryptoskenessä, että jos nyt ei tee voittoa, niin milloin ne tekee sitten voittoa? Niin onko se semmoisia firmoja, jotka tekee jo voittoa myös? Siitä olisi kiva kuulla. Toi on hyvä pointti, että mielellään niitä voittoa tekeviä, ei niitä kaikista roskaisimpia, mitä sieltä pahnan pohjimmaisena löytyy, vaan nimenomaan just näitä, niin kuin Jukka sanoi. Me jäädään ottelemaan teidän kommentteja ensi viikolla. Pistä tykkäystä, pistä kanavaa tilaukseen ja nähdään ensi viikolla. Morjes! Hyviä treidejä! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.